Taas on tuo perhana. Olisiko se tuossa? Siinä se on. Se on moro. Tervetuloa uuden videon pariin. Tässä huristelee kesän mökille para-aikaa. On tulossa paikalliset kaverit tekemään kattoremonttia. Katsotaan minkälainen sähellys siitä tulee. Mä meinasin ensin lähteä moottoripyörällä, mutta täällä on tuommoinen 33 tällä hetkellä lämmintä. Täällä ulkona on niin kosteita, että eilen ei sitä tullut sitä pyöräläajosta oikein mitään. Ja sitä ei nauti, kun se on niin tosi kuuma nyt, niin jätin sitten pyörän parkkiin ja hyppäsin auton rattiin. Mennään autolla. Eli tämän päivän plani on semmonen, että ajellaan tästä tuonne Kiinan muurin maisemiin ja siellä ruvetaan seuraamaan kattoremontin valmistumista. Ja sitten kokeillaan dronessa uutta kameraa. Ostin tuommoisen, no kohta näette minkälaisen kameran. Siihen ostin sitten kiinnikkeen tuohon FPV-droneen, niin jos pääsis testaamatta, minkälainen kuva siinä uudessa kamerassa on versus siihen droneen omaan kameraan. Videoiden teko on nyt vähän kärsinyt syystä, että meillä oli tuommoinen radioprojekti. Tehtiin live radio tältä Pekingistä Suomeen ja vuokat. Nyt kun radioprojektit on ohi, niin pitää ruveta näitä videoita tekemään vähän enempi. Ne on ihan mukavia tähän, mutta ja samalla harjaantuu nuo taidot. Ainakin on työkaluvannut tehtaasta hyvää videonpätkää. Sitten on parista vapaatehtaasta. Sitten on suksitehtaasta sekä parista muusta mielenkiintoisesta paikasta. Mutta ei siinä mitään. Jatketaanpas ajelua tuonne mökille ja katsotaan minkälainen hässäkkä siellä on. Reilu 36 on lämmintä, on tässä Kiinan muurin kuppeessa. Kiinan muuri on tuossa noin parin kilometrin päässä. Ja tänä päivänä olisi tarkoitus testata tuossa droneessa tämmöstä. Eli kysymyksessä on Insta360 GO2. Tämä pitäisi pystyä asentamaan tuohon droneen ja siihen meikäläisellä on tämmönen filterikitti. Eli kun on tosi kirkas päivä, eli auringonvaloa niin kuin tänä päivänä, niin kannattaa käyttää tämmösiä ND-filtereitä. Tällä ND-filterillä voidaan vähentää valon määrää, mikä menee tuonne kameran kennolle, ja näin ollen sillä saadaan parempaa kuvaa. Jos et käytä näitä ND-filtereitä, niin tämä kamera säättää suljin aikaa, se heikentää kuvan laatua. Tämä Insta360 on ollut jo pitempään aikaa markkinoilla. Tässä uutta on siihen vanhaan versioon nähden, että tässä on tämmöinen display, ja tätä voi käyttää tätä kautta. Lisäksi tästä löytyy tämmöiset kätevät jalat, minkä avulla tämä voi pistää selfie kameraksi. Tämä on siis tämä itse kamera ja tämä pystyy kiinnittämään mihin tahansa missä on magneettia. Onhan tässä. On. Eli esimerkiksi tuohon, niin jos haluat jättää tuon kameran, niin se onnistuu. Pistät vaan
tohon noin, niin se kuvaa missä asennossa vaan. Siinä moottoripyöräilyvideolla mä käytän sitä vanhempaa versiota sillä tavalla, että se on kiinnitetty siihen lepakkokatteeseen näin, niin siitä tulee se meikäläisen ajokuva, kun mä ajelen menemään. Musta se on ihan hyvän näköinen otto. Tämä lähtee päälle ihan yksinkertaisesti näin, eli painat tosta, niin se tärähtää. Ja nyt tämä kuvaa tätä settiä. Voit nähdä, että minkä näköinen on tämä laatu. Tämän tai sitten tuon kännykän avulla sä voit määritellä, että kuinka kauan tämä yhdellä painalluksella kuvaa. Tämä on tällä hetkellä minuutti asetettu. Siinä vanhemmassa versiossa ei ollut olemassa kuin 15 sekunnin ja 30 sekunnin klippejä, mutta tämän pystyy pistämään nyt 15 minuutin ajaksi nauhoittamaan, mutta sitä ei suositella muussa kuin droneen käytössä. Ja se johtuu siitä, että tämä saattaa ylikuumentua. Hei, by the way, tällä viikolla FX3 on 2 kertaa ylikuumentunut. Tämä pikkukamera useita kertoja. Ei ole Sonykaan semmonen, että ei ylikuumentus. Kameraa varten mä ostin droneen tämmösen kiinnikkeen. Tämä maksoi paikallisessa verkkokaupassa muutamia euroja. Ihan kätevä. Tässä kameran mukana tuli tämmönen pikakiinnitysjalka. Eli tämän pystyy, tässä on liimapinta. Sä pystyt kiinnittämään tämä esimerkiksi laskettelukypärän tai auttoon tai mihin tahansa. Tämä on semmonen tämä liimapinta, että sä voit käyttää tätä uudelleen ja uudelleen, kun et päästä likaa siihen. Eli sä painasit johonkin kiinni ja sitten vetäisit pois, tökkää tähän telineeseen, niin se on taas käyttövalmis ensi kerralla. Eli mä oon asentanut tähän droneen tämmösen, voisko sanoa sleeve, eli hiha, tai tämmönen kiinnike. Eli tähän oman droneen näiden ruuvien alle kiinnitetään tämmönen GoPro-tyyppinen kiinnikejuttu. Ja tähän pystyy kiinnittämään nyt GoProon tai 360-kameran tai nyt tällä hetkellä tämän telineen tälle Go2:lle. Parhaiten tämän kameran kontrollointi onnistuu Insta360 oman appin avulla. Eli sitä voi säätää frame ratein, resoluution, kauanko tämä nauhoittaa, sekä onko se kapea, leveä vai tosi leveä se kuva. Ja siinä on paljon muita ominaisuuksia. Siihen kannattaa tutustua. Nyt laitetaan tämä kamera droneen, drone taivaalle ja kuvataan yksi video. Terveellä katsotaan minkälainen ero tulee. Eli nyt on tämä täällä paikallaan. Kerran painaset lähtee kuvaamaan ja toisen kerran niin lopettaa kuvaamisen. Ei ole semmoista kertaa, että tässä joku ongelma on. Tämä FPV ei ole niin helppo kuin te luulette. Nyt tässä puuttuu joku puhelinnumero ja se valittaa siitä ja ei muuta kuin laita uudestaan homma tulille. Ei muuta kuin saattiin taas systeemi pelaamaan. Piti puhelinnumero päivittää systeemiin. Nyt pitäisi olla kunnossa uusi yritys. Nyt on kaverikin tähän samalle videolle, halus tulla. Hen jo isma. Jo isma. Kyllä. Kuten konen saa. Ha? Konen saa. Tuo. Tiiä mitä? Tiiäkö me jo tien? Tätsäkö se sinta? Noniin,
siinä annettiin naapurin miehellekin kommentit. Siinä näette nyt pari rundia kuvattuna tällä Go2-kameralla sekä sitten tällä dronen omalla kameralla. Näette mikä ero. Pistäkää kommenttia, kumpi oli parempi, dronen oma vai Go2. Nyt on jonkun aikaa lennellyt tällä FPV:llä, niin täytyy sanoa, että tämä ei ole semmonen elokuva kautta YouTube-miehen huippupeli. Eli jos sä haluat hyvännäköistä elokuvavideoa, niin normaali drone on parempi. Varsinkin kun meikäläinen ei osaa manuaalilla tällä, tai en uskalla manuaalilla lentää. Sillä manuaalillahan saisi hienoja syöksyjä ja spiraaleja aikaiseksi, mutta pelottaa, että mä vejän tämän tonttia ja tämä menee rikki. Mukava lelu tämä siitä huolimatta on. Lentoaika jää vähän lyhyeksi, eli se on semmoisen 10-15 minuuttia maksimissa. Sanotaan, että 10 on lähempänä totuutta. Tämä oli tämmönen testi. Nyt lähdetään lyömään sauna tulille ja saunomaan ja sen jälkeen lyödään tämän videopaketti. Nime haa. Hallo. Hallo. Nime chong nali guo lai de? Wo men chong Jiangbei guo lai de. Nali? Jiangbei. Jiangbei zai nali? Jiangbei zai China. China, 我知道, 不过 中国 nali? 中国的 河北. 河北, 啊. What's your Finland? Do you know Finland? Yes, I know. Finland. Have you been there? No. Oh, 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 oh. You are here for how long? How long? 5 days. A long time. Oh. We are here for a long time because we have a house. Your English is very good. My English is very good. Very good. No niin, tässä meidän mökin naapurustossa on tämmönen taideleirikoulu. Eli tänne tulee jengiä ympäri ämpäri Kiinaa ja ne piirtelee täällä kaikkia kuvia ja juttuja. Ja näitä nyt on täällä vielä vähän, mutta kun menee kuukausi eteenpäin, niin näitä opiskelijoita on siis joka puolella. Ja ne tunkee niinku kämpille, että ne saattaa niinku yhtäkkiä se portti auki, tai vaikka se ei ole auki, niin ne aukaisee sen ja sinne syöksähtää 50 tämmöistä opiskelijaa ja ne rupeaa ottaa valokuvia ja pohtii, että koska täällä toisen tontilla jotakin piirrellä. Nämä opiskelijat on Höbeistä, tuosta Pekingin viereisestä maakunnasta. Jiangbei. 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 Semmoisesta paikkakunnalta kuin Jiangbei. Ne on täällä jonkun viikon verran ja sitten lähtevät takaisin kotiin. Dajenju Habuhao. Take a deep one. How warm? How warm? Aha. Joo, kuulostaa täällä olevan mukava. Weissemani pussi huo. Joo, mutta tämä on hauska. Me ajuttelen näille Kiinaa ja ne vastaille mulle englanniksi, niin tämä on niinku win-win situation. Eli minä saan harjoitella mun Kiinaa ja nämä saa harjoitella englantia. Hyvin menee. Mutta katsotaanpa minkälaisia piirustuksia nuo ihmiset tuossa tehneet. Minäpä jään odottelematta tuo sauna lämpiä ja jakaan tuossa porealtaassa ja sillä väliin niin ei muuta kuin pitempiä vetoja. Tämä oli tämmönen video tällä kertaa. Jos et ole kanavaa vielä tilannut, niin se kannattaisi tilata. Jos tykkäsit videosta, niin panna peukkua. Se auttaa aina algoritmeihin. Jos sulla on joku juttu mielessä, mitä haluat Kiinasta nähdä tai muuta vastaavaa, niin kommentoi tuonne alle. Tai jos sulla on tuosta kamerasta kysymistä tai mistä muusta kysymistä, niin kommenttia vaan tuonne alapuolelle, niin minä vastaan sitten. Mutta minä jään tänne paikallisten kyläläisten kanssa ihmettelemään ja lämmätön sauna ja grilli tulille ja ei muuta kuin seuraavan kerran. Se on moro.